Citroen C3 Picasso. Citroen C3 Picassossa löytyy moottorivaihtoehdoissa kaksi bensaa sekä kaksi dieseliä. Bensiiniversioissa VTI 95 hevosvoimainen sekä 120 hevosvoimainen VTI. 1,4-litrainen tai 1,6-litraisena. Ja näissä sitten 95 hevosvoimassa 136 on tuo vääntö, ja se on 4000 kierroksella otettu, ja 120 hevosvoimassa 160 nyt on metriä 4250 kohdalla, ja käsivalenteinen vaihteisto 5+1. Ja dieseleissä HDI 110 heppainen ja HDI 90 hevosvoimainen, ja kumpaisessakin 1560 kuutiosenttimetrinen. Ja väännöt menee 2.30 ja 2.60 ja kumpikin tapahtuu 1750 kierroksen kohdalla ja käsivalintaista vaihteista on 5+1. Ja suorituskyvyssä löytyy huippunopeutta 107,4 ja 108,8 on näissä bensiiniversioissa 107,3 ja 108,3 dieseleissä. Ja kiihtyvyys 12,29 bensiiniversioissa ja dieseleissä 13,4 11,2. Ja vakio rengas koko 195,5,16. Polttoaineen kulutus on yhdistetyssä 6,4 ja 6,9 ja sitten dieseleissä niinkin pieni kuin 4,6 ja 4,9 ja oma massa 1321-1408 kiloa ja sitten tuo tavaratila, tilavuus toisen istuinrivin istuimet on alas taitettuna 1506 litraa ja polttoainesäiliöhän tässä on 50 litrainen. Ja sitten varusteissa löytyy muun muassa ajotietokonetta, monitoiminäyttöä, polttoainemittari, varoitus, ääni merkillä, ulkolämpötilan mittaria, öljyn määrän osoitin, turvatyynyt 6 kappaletta, ESP-ajovakaudenhallintajärjestelmä, lukkiutumattomat ABS-jarrut, REF, elektroninen jarruvoiman jako sekä AFU, hätäjarrut, tehostin. Ja Isofix-kiinnitteet lastenistuimille takaistuimissa löytyy. Kolmiosainen panoraama, tuulilasi, pysäköintitutka takana, sade- ja valaisuustunnistin, vakionopeuden säädin nopeuden rajoittimella, CD-MP3-radiota, ilmastointi on automaattinen tai käsisääntöinen, parfymointijärjestelmä myös tässä autossa mahdollisuus saada. Citroen C3 Picasso.